niissä ei oo mitään valittamisoikeusta tai semmoista. Ei niinku voi saada mitään rahoja takas tai mitään sellaista. Joo. Jes, eli se olisi 75 €. Tää vaan käteen. Joo, kiitoksia. No joo. Oli tosi kiva ruveta taas niitä sun tukkaa. Eikä se kyllä pitää pestä, se on niin hemmetin likaisen näköinen. Mulla on tämmöset pesuhanskat, ei. Laitetaan nää käteen ja pestään tuo sun tukka. Joo, me käytetään tää tämmösiä pesuhanskoja, koska jollain on niin hemmetin likainen tukka. No niin, ruvetaan sitä nyt pesemään. Okei. Valmis, ruvetaan sit pesemään. Okei. Meillä ei siis oo mitään vettä täällä. Okei, nyt sun tukka on tarpeeksi. Mun mielestä se on tarpeeksi puhdas. Ja meillä ei oo vettä käytössä täällä, et ihan kuivana pestään kaikki. Ja nää hanskat on aika todella epämukavat. Mutta niillä tulee puhdasta tukkaa ainakin jotenkin. No niin, ruvetaan leikkaamaan sun tukkaa tästä. Joo. Ja mulle on vettä. Sun tukkaan ei oo vettä. Mut mä ajattelin, että tämmöstä aloe veraa voisi pikkasen pistää. Pikkasen laittaa tuohon sun tukkaan. Noin tosta pikujoi. Tuoksuu kyllä hyvältä. Tai vihreältä. No miltä se nyt yleensä tuoksuu. Noniin. Sit silmät kiinni ja noniin. Joo, tää menee sun tukkaan, ei sun naamaan. Mutta siltä mä nyt sanoin silmät. Noniin. Nyt sulla on kiva tämmönen taamea tukka. Joo. Sitten yleensä kun mä rupeen leikkaan tukkaa, niin mä laitan tämmösen hatun päähän. Tämmösen. Joo, noniin. Hattu on päässä tai tolleen takakenossa. Noniin. Ja sit lähdetään. Mulla on täällä kahdenlaista saksea. Saksea. Kahtalaista saksea. Saksia. On tämmönen normi. Ja on tämmönen ohenne. Joku tämmönen. Jos kuuluu vähän tämmönen. Ja tää normi. Okei, mut hei. Ruvetaan leikkaamaan tossa Fledaa. Eli mikä sellaisen tukan sä halusit? Mikä oli se sun niinku preferred style, tiet? Joo. Mikä? Baskat. Okei, no mulla ei nyt välttämättä ole semmoista konetta, että pystyisin tekemään sellaisen, mutta me voidaan tehdä näillä vaan joku kiva. Joku Karen cut. Joo, no siinä mä oon. Se on tosi yleinen näiden katjojen
vanha sä olitkaan? Oikeesti? Sä näytät vanhemmalta. Paljon vanhemmalta. Joo. Aika huono juttu. Sua varmaan haittaa, jos mä vähän katon näitä kommentteja tässä samalla, kun mä leikkaan tätä sun tukkaa vähän. Ihan hyvät, ei se haittaa, jos mä vähän... Vittu saatana, tää on vitun sormi on taljumissa. Joo, pikkasen kattelen täällä tämmösiä kommentteja samalla, kun mä joo. Tosi kivoja kommentteja, hei. Hei, mitä nää on nää jotkut kommentit? Tänne tulee siis ihan jotain härökommentteja. Joku kysyy, että milloin Blue OnlyFans? Tuo vedetään vähän taas tälleen vittu taas väärässä kertaa, sori, mut mä oon siis ihan ihan hyvä niinku tähän ammattiin sopiva ihminen. Joo, täältä vähän täältä. Mä näytän, että tästä kuuluu tämmösen ääni tästä. Tämmönen ääni kuuluu, että ihan tästä kuuluu kyllä niinku ääni. Ai vitsi, tää sattuu mitään. Joo, ihan hyvä tämmönen mennyt harjaa. Mä en oo tukan harjaa ja että ei ole minun juttuni. Voi ei, nyt kävi huonosti. Voi perhana. Voi perhana, nyt kävi oikeesti huonosti. Ihan. No mut ei se oo varmaan haittaa, jos tää nyt jatkuu tälleen tää tukan leikkuu. Tää nyt jotenkin, tässä nyt kävi jotain. Jotain kävi nyt pahasti ja mun sormi. Ei mitään, se löytyy. Se tippuu vaan, ei mitään. Ei tästä ei tuu kyllä nyt yhtään mitään tästä on tukasta, mutta tää onkin jo melkein itse asiassa valmis. Vitsi nää varjat. Ei siis kyllä yleensä nyt tässä uudessa niinku kampaamon kouluissa kyllä opetetaan aina käyttää niinku kaksi saksia samaan aikaan. Vedetään niinku ihan sinne tänne näin, et nää uudet tukkat on yllättävän semmosia, et ne vaan vedetään miten niinku vedetään. Vähän tälleen vaan niin. Ja aina tulee hyvä lopputulos, mutta sä oot jo maksanut tästä muutenkin. Joo hei. Ei vitsi nää katso näitä helvetin juttuja jää kiinni. Sitten tämmönen, tää kuuluu myös tähän palveluun, että pistetään sun tukka tälleen hienosti kiinni sitten. Eli jotenkin tälleen otan tosta ja sitten se roikkuu tolleen. Et tää on tosi kiva tyyli. Tää on uusi tämmönen taiteellinen näkemys. Peitetään toi yksi silmä, tämmönen silmälappu. Anyway, halusit sä tämmösen tyyli. Otetaan tosta vähän ja vähän. Pistetään vähän tosta, kato. Tää on vähän niinku joku tämmönen haikala. Tiedätkö? No mut hei, katsotaan, pistetään tossa vielä vähän. Ja vähän. Joo hei, tosi kiva. Sitten vähän tosta. Meillä opetetaan myös tämmöstä taikatemppuja, eli kato tässä mulla on kädessä tämmönen. Kato tätä. Mitä mä teen tän? Oh my god. Kato tuolta takaa löytyy tommonen. Sinä pitää sen takas tonne. Okei. Mut ei tosi kiva, kun kävit täällä meidän kampaajalla tänään tai tukka, mikä meistä tää nyt oli tukkapaikassa, pistää se tukka Fledan minttiin niin sanotusti. Joo, hei, sä maksoit tästä niin, joo, sä voit lähteä pois. Ja älä mene tuon kilpailijalle, se on paljon huonompi, mulla on paljon parempia. Ei hyvä, tosi kiva kun sä olit täällä, mennään sitten seuraavalle.